Moro moro, mä oon Hännisen Antti ja A1 luokassa ajan ja kunto on hyvä ja hyvillä mielin lähdetään kisään. Mikä Päitsissä on rankinta? No toi lauantai-päivähän se on niin pitkä päivä, että kyllä tietenkin rupeaa pimeällä pätkillä vähän jo uuvuttamaan. Mikä siinä on fyysisesti rankinta siinä kilpailussa tai kovimmilla? No ehkä noin puolen tunnin erikoiskokeet, niin siinä puoli tuntia kun täysiä revit, niin nehän ne on ehkä niinku yksittäisiä rankintia hetkiä. Kramppaako siinä jotkut lihakset tai mitään sellaista koskaan? No tarkoitus olisi, että ei, ei itsellä yleensä ole krampannut, mutta jos ei tankkaus ole onnistunut ja syöminen kisa-aikana, niin sitä se voi krampata. Onko sulla jotain superevästä, mitä sä nautit siinä viikonloppu aikana, mikä sitten auttaa jaksamaan? Ihan normaaleja, ihan urheiluravinteita. Lähettäisitkö sä vielä jotain terveisiä katsojille? Ei, tervetuloa vaan kaikki katsomaan, että on hieno keli tulossa ja kova veto.